Oikein hyvää ja talvista lauantai-huomenta kaikille rakkaille ja armaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Joo, siellä kulkkas luikkautti vähän valkoista herkkua yön aikana. Varmaan semmonen, mitähän nyt sanois? Kyllä varmaan se 5 senttiä tullut ehkä ainakin. Jaha. Hetikö se alkaa ruveta olemaan niinku viikonloppupelit meneillään? Madame Destiny Mega Base on pelinä. Mä ajattelin, että pitäisikö nyt pelata ihan tämmösiä niinku vähän niinkun tutusta poikkeavia pelejä. Ei aina niitä samoja. Kokeillaanpas tämä video tehdä nyt silleen, että pysytään poissa tällaisista tutuista ja turvallisista peleistä. Tää alko puskemaan. Ois vaan mennyt päätyyn asti. Kyllä kai tässäkin on chanssit ihan mukaviin voittoihin. Mega Base täältä tarpeeksi isoksi. Tarpeeksi isoksi nämä Mega Baseit. Ja sitten parasta kuvioon. Ei kun vaan ihan päätyy. Tietenkin Bonarikin olisi hyvä saada. Sehän pystyy ostelemaankin näitä. Mut, pelataan nyt ihan tälleen. Varmaan videolle tulee paremmin mitta. Oliko näin? Jotain vielä. Todellakin peli on Madame Destiny. Ui! Hei! Sieltäkö luikahti boneri? Ei tarvinnut ruveta ostamaan 80 maksaa. Nyt! Jännittää. Annan nyt hyvät. 25! Ui vit! Ja 8! Kattokaa! Ois tullut 25x ja 12 kierrosta. Mä olisin paljon mieluummin ottanut sen. Ui! Tämähän tulee maksamaan ihan älyttömän. Aivan jäätävästi. Mä voisin sanoa, että tää on nolla bono. Ei oo ihan. Ei kaukana. No pää sieltä Bonarisaa. Hyi hitto kun oli lähellä. Miettikää startti X olisi ollut 25. Elikkä meidän betsi olisi ollut silloin 25 kertaa tai 80 niin tavallaan. Ja 12 semmoista kierrosta olisi saatu vääntää. Joo. Siinä olisi ollut ehkä niinku snadit mahdollisuudet semmosiin ihan kuttalaisiin mälkäisiin. Tää nyt on tämmönen räkää. Räkääpöytöyneri. No, 20x on aina 20x. Parempihan tämä on tietenkin jo ei mitään. Tarkistuskiekat kannatti. Tai no, kannatti ja kannatti. Hyh. Sepä olisi ollut mukava toi 25x ja 12 kiekkaa. Ois maistunut. Mut jotenkin taas niinku tulee semmonen vaikutelma, että näin on. Viikonlopun peli. Ja ei oo semmoista piivan sukkana menee. Joo, mutta katsotaanpa sitten, että mikä se olisi seuraava game. Ja noin.
Seuraavana kokeillaan kuulkaapas tällaista kuin Great Rhino Megaways. Rajoittamaton voittokin. 20 000 X panos. ei oikein lähtenyt. joo, kyllä. Ja maltillisilla betseillä niin tässä saadaan videolle mittaan. No siinäpä on megaveissiä ainakin. Joo, tässäkin vaan parasta kuvioja eiku päätyyn. Kyllä. Mut hei, nyt minä tein semmosen peliliikkeen. Kuulkaa pas, minä voisin kattomatta sieltäkö kaveri alkaa takomaan itseään ja se takominen jatkuu tänne asti, mutta ei. Niin. Mitä hetkinen, tämmösen ääni. Näin. Niin mä käyn kuulkaas ottamassa vähän aamupalaa leipää. Olen tehnyt eilen illalla valmiiksi jo semmosia herkkuleipiä, ei tarvitse muuta kuin lämmittää. Niin. Mutta pieni hetkonen. Ollaan taas. Otin äänet pois, koska te haluatte. Mä tiedän sen. I knew. I knew it. Kuunnelkaa. Coca-Cola. Zero sugar. Vanilja. Katsokaa, kun rouvaa alkoi puskemaan sinne. Ui, mikä oli toisessa viimeiseltä riililtä puuttu. Kyllä. Ja sitten Galen self-made hot sandwiches. Nää on kirjaimellisesti hot. Nimittäin mulla on Hellfire ketsuppia täällä myöskin ja kaikkea muuta mukavaa. Mm.
jalapenonakkeja on, juustoa, valkosipuli suolakurkkua, ei mitään järkeä. Kuva. En häiritse teidän Krait Raino Megabase kokemusta. Pikku hetki mennään syömään. Anteeksi, mikki oli tuolla vähän väärässä kohtaa. Sanoin tuossa, että se ei varmaankaan kuulunut sinne. Kylläpä oli hyvä. Nam nam nam. Tosi hyvä. Toudella hyvä. Eipä oo kyllä nyt niinku, täytyy se sanoa, että ei oo ihan sukkana kyllä vedelle pelit. Tässä on jo jokunen kiekka nimittäin pelailtu. Ja näin. Et silleen kohtalaisesti palauttelevat kuitenkin. Kaksikymmentätuhatta kertaa betsi. Se olisi aika hyvä mällykäinen. 12 tonnia. Maistuis. Joo. Mikäpä se olisi sitten seuraava peli? Kokeillaanpas tällaista peliä kuin Thor Hammer Time. Mitäpä tuumailla on tämmönen peli? Aha, täälläkin on ostomahdollisuus näköjään. Hmm.
hetkinen. No. Tehdään kumminkin tälle ihan perinteisesti. Näin. Katsotaan, että mitä sieltä oikein luikahtelloo. Täytyy kyllä töinenkin leipä tuossa. Nykäistä vielä kituu siinä. On hyviä. No hyi! Vailta ja oli, mutta tuolta keulilta puuttu sitten semmonen hyvä kuvio. No. Mitäs nyt? Sinnekin tarvitaan vielä yksi tämmönen. Ei tullu. Mitäs? Hetkinen. Sanoi putkinen. Ei. Toori ei nyt luikauttanut mitään sellaista mainittavaa. Lähdetäänpäs seuraavan pelin kimppu. Starburst XXXtreme. Onko tässä niinku mukaan 200 000 kertaa betsi mahdollisuus voittaa? What? Nimittäin se ihan orkkis. Original alkuperäinen one and only Starburst, eli Scamburst. Siitä ei kyllä voi 200 000 äksää voittaa todellakaan. Aktivoi noin, kato ottamassa 60 vaikka. No en mä nyt ehkä aktivoi kuitenkaan, se voi olla, että Aika lyhyt tulee tämän pelin testistä kyllä sen jälkeen. Huikkautellaan tälle ihan perinteisesti. Joo, se on se ihan perus Starburst, niin siinä ei ihan nyt ole todellakaan kyllä 200 000 X chanssit saada. Ei todellakaan. Ja nytkö ei näy sitten niitä yksiä systeemejä, mitä tähän pitäisi tulla, jos ei tätä aktivoi. Niinkö tämä peli on? Katsotaanpas ihan siis sille, että nähtäis minkälaisia ne noi spinnit on. 10.7.9.5. Tää voidaan kokeilla. Kato ottaa. Ai niin, joo. Se imas. 10 senttiä on betsi, niin se on niinku 95 kertaisena. Sitten kun on kaksi näitä, niin lähtee saldosta. No niin. Tätä yksi vielä ja sitten vaihdetaan. Viisi, neljä tuli. Oho. Kattokas, tuli pikkusen yli nyt siitä jo spinneroisesta. Antas 5 näitä. Nyt laittan muun. Hui, 10.50, hui.
niin, sitten seuraavan pelin pariin. Book of Shadows. Muistatteko? Eikös mulla silloin tästä pelistä juurikin? Mitenkö kauhe se voitto oli? Hetki, oliko se 6000x vai paljonko se oikein oli? Sehän oli melkoinen. Melkoinen mällykäinen. Ei se 6000x. Paljon se oikein oli? Mun täytyy tarkistaa ihan hetkinen. Niin, pitäisikö tässä se... Nyt on niinku kaikki noi auki. Se on 1,20 nyt toi kokonaishinta. Kokonaishinta. Sehän oli tota, oliko se peräti 6000? Ei se 6000, vaan 3600. Mut kumminkin kyllä se oli aika hyvä pommi. Oi ai ai. Melko mukava hitti se oli kuitenkin. Selviää tuota pikaa, kun minä tarkistan, kuulkaa pas, että... Paljonko se oikein oli, odottakaa. Joo, 4 kuukautta sitten. Tästä pelistä. 3000x. Kyllä. Näin on napsyttimet. Nyt ei taida tulla 3000x kuitenkaan. Tarkistuskiekat. Ja sitten tuota pelin vaihto. Oliko tässä on 27 minuuttia. No, tällä videolla kyllä alkkaudutan mittaa jo olemaan. Täskähän tehdään nyt sillä lailla, kuulkaas, että... ostetaan tämmönen. Niin lopetellaan sitten. Sitten nämä hommelit tällä erää. 10 on kyllä aika huono kuvio. Sekoitellaan. On niinku premiumi. Koo. Ei oo kookkaan kyllä paljon sen parempi. Mikäs se oli muuten se kuvio? Hetkinen, oliko se kissa? Kissa taisi olla mulla silloin kuviona, kun tärähti se 3000x. Oliko se tämä vai? Suottupa ollut. No. Nyt ei tainnut ihan 3000. Almost. Almost. Totta. Käydäänpäs vielä kuulkaas tulla live-puolella. Pieni hetkonen. Sweet Bonanza Candyland. Nyt on vähän skaalaukset kyllä päin prinkkalaa, mutta en rupee niitä nyt
sen kummemmin tässä veivailemaan. Saldot ei kunnolla näe, mutta siellä on kymppi jäljellä. Kybä jäljellä. Pyöräytellään tänne nämä loput ja sitten pistetään pelit pussiin. Minä alan vetelemään tuossa toista leipää naamariin ja jei, yli menee heittämällä. Ja pakkailemaan tämän pätkän tuolta ja näin päin poikkeen. Niin. Nyt ei sitten ihan mahdottomia pommeja kylläkään tullut, mutta saatiin nyt ainakin video tehtyä. Eihän siinä sen kummempia. Ja pihalla on kyllä lunta tullut aika mukavasti. Yli. Semmoinen pieni takatalvi luikahti. Mut hei, tämmöset pelit tällä erää. Pistetäänpäs tuplat. Näin. Tämmöset pelit tällä erää. Ja näin niin. Eiku mukavaa viikonlopun jatkoa kaikille. Lauantaita. Ja sikäli mikäli pelailette, niin mahtavia voittoja ottakaa te sieltä nytten voitot himatsuun ja näin kun minä olen täyttänyt. Ja yli ei jaksa. Ykkösen. Ei! Bubble surprise olisi ollut siinä. Perkulai. Noniin, hei. Tällä erää tällä lailla erittäin mukavaa lauantaita viikonloppua kaikille ja suuria mahtavia megalomaanisia voittoja, kotiutuksia ja bonuksia. Brrrr, jenttis. Minäpäs nyt ajattelin vielä kopaasta tämmösen pienen toisenkin bulletin. Pelataan tällä sitten vähän semmosia tutumpia pelejä. Niin, näin ikkästi. Jos täältä nyt jotakin tulloo vähän pikkusenkaan isompaa, niin kyllähän videolle sitten alkaa ruveta mittaa tulemaan. Toivottavasti tulisi ihan sen verran sitten, että saisi niin kotiutustakin. Mutta ei se nyt tietenkään maailmaa kohta, vaikka ei tulisikaan. Kyllä tässä on pelit rullanneet niin hyvin, että ei se ole just niin. Mutta ajattelinpa nyt kuitenkin. Kupoistan vielä. Kupoistan vielä tämmösen testin. Eiköhän sitä muuten tiedä, jos ei kopaisi. Sillähän se selviää. Sillä se kulkka selviää. Näpäs laitan vähän viestiä hetkinen. Täältä ei taida tulla mitään muuta kuin kokemusta. Siitä vielä yksi. Ja sitten katsotaan jotain muuta peliä. Wild Frames is our next game. Wild Frames. Mennäänpäs 40 sentillä. 40 senttiä. Katsotaan, että mitenkä se lähtee oikein
rullati ryllaamaan. Wildcard. Ja tämä on aivan surkea. Tää joskus, kun oikeesti on niinku hottina, niin jos toi wildcardi tulee niinku silloin, kun täällä ei ole näitä valmiina näitä wildeja, niin se on kyllä antanut joskus ihan sille, että 4-5 riviin. Todellakin lämpöisenä. Wildcard. No hyi, sielläkin oli valmiina jo vaikka mitenkä paljon. Oi. Perhonen. Siihenpä kun ois nytten pöksäyttänyt. Paikkoja on, miksi et laua oikeisiin kohtiin. Ja tämän jälkeen mennään kaikan tuutsiin. Ja sikäli mikäli saldoa vielä jää, niin sitten painetaan pöntön puolelle. Näin tehdään. Ui, siinäkin on. Nyt pitäis niitä wildcardeja tulla. Joo. Sitten giganttuutsinkin puu. Sittenpä jatketaan ja ohitetaan ja senttiin, noin, noin, ja no, sitä on parikin kiekkaa nyt aluksi. Niin, siellä vähän nyt vaikuttais kyllä, että syvässä unessa ollaan. No, jospa ne tuossa iltaa kohden vähän piristyisi pelit. Eiköhän tässä ole mitään vielä hätheen. Ei olla edes vielä puolen välin growissa. Vielä on 6,24 € puolen välin growi. Tää on ihan umpisurkea, nää näistä kuviosysteemeistä, tää on aivan, siis kattokaa, näyttää sille hyvälle, mutta joo, just näin. Juuri näin. Kuka ties? Näin näistä kuvioista jo heti, että. X3 pinkkiä näkyvissä ja vaikka mitä herkkujen herkkua. Eiköhän myö kuulukkaas nyt lähetä tuonne pönthön puolelle. Vilikastaahan tämäkin vielä, että no täällä on ainakin silmät silleen kohtalaisen auki. Vähän ehkä luomia painaa. No 60 cm ja antaa mennä tänne näin loppujen. Tälle videolle taidetaan saadakin otsikoksi "Nyt kävi näin". Hetkinen, tuliko 2 bonaaria? Eiku 1. 1 bonus me saatiin, niin. Tosta
Tosta. Oliko se Madame Destinistä vai? Niin se taisi tulla. Sieltä luikahti yksi boneri. Mut niin kuin mä oon sanonut, että näin näiden täytyykin mennä näiden pelien. Välillä on hyväkin ihana. Joku depo kuopata niin sanotusti. Niin tulee taas niitä voittojuttuja myöskin. Noita on semmosia, en nyt tässä nimiä ala ruveta kertomaan, mutta tiettyjä semmosia tosi isoja striimereitä. Vähän vaikuttaa kyllä, että siellä voitetaan melkeinpä niin kuin koko ajan. Mikä ei tietenkään ole totta, että sillä lailla nämä pelit pyörii, ei missään nimessä. Mutta se on jännä, että jotkut vaan kyllä näköjään voittaa. Se on jatkuvaa voittoa ja ne voitot on niin kuin miljoonia. Kymmeniä miljoonia. Niin. No. Täällä ollaan vähän maanläheisempiä. Mutta ei tässä tämä ihmeellisempää. Joskus sieltä vielä jotakin. Ui, nyt kun olisi tullut. Silloin kun on just noita tavallaan tommosia wildeja, tai mitä ne on nyt on tuolla takana, niin silloin hehkuu tommoset. Hehkulamput tuolla takaa. Silloin kun tulee tähän näin. Kunnon semmonen laini. Lähtee muuten rullati rullaamaan. Tämmöset tiputtelen 40 senttiä, niin tässä kerkiä vielä vähän höpistäkin. Joo, mutta ei tosissaan tämän kummempia. Tämmöset pelit nyt. Tänä lauantaina ei tainnut tulla kotiutusta, mutta ei sitä aina tule, eikä pidäkään tulla. Kyllä niitä riittää, niitä kotiutusjuttuja ihan varmasti. Päin poikkeen. Kolmen pötkylä ei riitä minnekään. Tietenkin jos Wild Wild, no sekään ei oikeastaan auta. Siinä on mitään tulossa ihan väärää settiä. Ei riitä minnekään. Kaivot toi hyvä. Ton kaivo. Nyt sit, olisiko vihreä? Hei, vihreä viito. Vihreä. Ei vittu, ei se riittänyt. Ei se riittänyt. No vihreä oli ehkä paras. Noi pinkit sotkee toi yksi, niin ei mitään. No. Yes. Väärä hälytys. No, yksi vaildiviinto on tullut ainakin. Se on hyvä. Jotakin positiivista. Minä kyllä hain nyt vähän vielä valkosipuli suolakurkkua. Odottakaa. Aivan mahdottoman hyviä. Mutta nää ei oo semmosia niinku viipaleita, sliceja, vaan nää on kokonaisia, tämmösiä tosi pieniä. On hyviä. Tuleeko videolle otsikoksi
Hullu Wildi Wildo. Hulluakin hullumpi Wildi Wildo. Pelit meni tällä kertaa näin. Saatti ainakin pyöritellä. Ja katellaan tuossa sitten. Sainkohan mä nyt vaikka ensi viikolla nyt sen jonkunlaisen ruokavideonkin aikaan. Tai jonkun testivideon. Jospa se nyt luikahtaisi vaikkapa sitten ensi viikolla. Sattuis vaan semmonen nätti keli, ettei et missään räntäsateessa kehtoo eikä tälleen testailemaan. Ei konnektannu. Jospa ne tosissaan pelit tuota iltaa ja yötä kohden sitten lämpenevät. Luaria puskee, mitä me emme tule saamaan. No. No way, no way. Jees. Tämmöset tosissaan oli kuulkaapa tällä kertaa laavan takia pyörittelyt. Aina ei kotiutuksia tule, ei todellakaan, eikä pidäkään tulla. Sitten tulloo, kun sen aika on. Kyllä. Näihin kuviin ja tunnelmiin lopetellaanpa tämä kokonaisuus. Kyllä. Hei, kiitti kaikille vielä ja katsotaan sitten ensi viikolla, josko tulisi vaikka ruokapätkää. Urrrr!